Kiitoksia paljon. Eli joo, toimin tosiaan päihteet yksikössä asiantuntijana ja tänään aiheena sähkösavukkeet ja katsotaan vähän käyttöä ja sitten myöskin asemaa tupakkapolitiikassa ja sitten näitä vaikutuksia terveyteen. Sitten vähän lyhyttä yhteenvetoa lopuksi. Eli sähkösavukkeet, oikeastaan hyvä tällainen englanninkielinen nimi, niille olisi Electronic Nicotine Delivery Systems, eli tällaiset nikotiinin annostelulaitteet, jos se sähkösavuke sitten ehkä yhtenä tällaisena osahaarana. Tosiaan hyvin paljon eri malleja, enemmän tai vähemmän kuitenkin kaikilla sama käyttötapa. Aikaisemmin näytti enemmän savukkeelta, nykyään tällainen, olisiko tämä nyt sitten seitsemännen sukupolven malli, niin ei juurikaan enää savukkeelta näytä. Tullut tuossa 2000-luvun puolessa välissä markkinoille ja sitten käyttö yleistynyt huimasti tuossa 2010-luvun paikkeilla ympäri maailman, länsimaissa oikeastaan eniten. Yleensä mediassa puhutaan sähkötupakasta, mikä oli tässä ohjelmassakin. Kuitenkin se on siinä mielessä vähän harhaanjohtava käsite, että sähkösavukkeet eivät sisällä tupakkaa, eli siksi me yleensä puhutaan sähkösavukkeista. Vaikka ne uudessa tupakkalaissa onkin, josta vähän kohta enemmän. Sähkösavukkeita markkinoidaan maailmanlaajuisesti ainakin kolmen eri käyttötarkoitukseen, eli tupakoinnin lopettamiseen, tällaisen haitteen vähentämiseen liittyvänä tuotteena ja sitten nuorille. Varmasti eri ryhmiä on myös, mille markkinoida, mutta nämä tuntuu olevan ne kolme tärkeintä ja merkittävintä. No sitten kansanterveyden näkökulmasta kolme ehkä tärkeintä kysymystä sähkösavukkeiden osalta on, että mitkä ovat niiden pitkäaikaisen käytön terveyshaitat. No kuten mainitsin, on ollut markkinoilla vasta noin 10 vuotta, eli tietoa tästä ei ole vielä ehtinyt kertoa, eli sitä saadaan odottaa vielä vähintään toiset 10 vuotta, ellei sitten enemmänkin. No onko sähkösavukkeet sitten, auttavatko ne tupakoinnin lopettamisessa tai vähentämisessä? Tästä on pari Cochranen katsausta tehty viimeisin, tuossa syyskuussa muistaakseni julkaistiin. Ja siinä mainittiin, että joitakin ryhmiä saattaa auttaa lopettamaan tai vähentämään, mutta tutkimusten määrä on hyvin vähäinen ja laatu aika heikko. Eli tässä tarvitaan paljon lisätutkimusta, että tästä vielä voitaisiin varmuudella sanoa. Sitten kolmas kysymys, mikä liittyy erityisesti nuoriin, on, että mikä on tämä sähkösavukkeiden käytön yhteys sitten tupakoinnin aloittamiseen. Eli jotkut puhuvat tällaisesta niin kuin porttiteoriasta, mikä ymmärtääkseni tulee tuolta huumekeskustelusta enemmän. No, Yhdysvalloissa on tullut 5-6 pitkittäistä tutkimusta, jossa näytettäisiin, että tupakoimattomat nuoret, jotka käyttävät sähkösavukkeita, niin todennäköisemmin sitten tulevaisuudessa ryhtyy myös tupakoimaan. Mutta kuitenkin, jos ajatellaan, että 5-6 tutkimusta näyttää vielä kuitenkin siinäkin suhteessa aika heikkoa. Eli hyvin hataralla tiedolla kaikki kaikessa ollaan tässä sähkösavukkeiden osalta ihan kansainvälisesti. Sitten tähän tupakkapolitiikkaan. Lähtökohtana tässä oikeastaan on tämä EU:n tupakkatuotedirektiivi, joka 2014 tuli voimaan ja se sitten sen kautta sitten sähkösavukkeet piti saada tavalla tai toisella Suomen lainsäädäntöön mukaan. Lääkelaki oli toisena vaihtoehtona tapetilla, mutta sitten kuitenkin loppujen lopuksi päädyttiin tähän tupakkalakiin, joka tosiaan tehtiin tupakkalain kokonaisuudistus ja se tuli voimaan 15. elokuuta 2016. Käytännössä sähkösavukkeiden osalta tarkoitti sitä, että sähkösavukkeet tuli markkinoille myyntiluvalla, eli savukkeita vastaavalla myyntiluvalla, mutta hyvin tiukalla sääntelyllä. Eli tässä on nyt joitakin asioita, millä tavalla sähkösavukkeita sitten tupakkapolitiikan perusteella säännellään. Eli on vastaavia käyttörajoituksia kuin savukkeilla, 18 vuoden ostoikäraja,
esilläpitokielto, eli servien takana vähittäismyynnissä, etämyynti, etäostokiellot ja makuainerajoitukset, mikä Suomi meni tässä vähän sen tupakkatuotedirektiivin direktiiviä tiukemmalla sääntelyllä, eli kielletään sähkösavukkeista myös nämä haju- ja makuaineet, tunnusomaiset. Käytännössä sitten sähkösavukkeet ovat voineet olla kaupoissa 2017 tammikuusta alkaen. Kuten pääjohtajan alkupuheenvuorossakin tuli ilmi, niin tosiaan tässä tupakkalain tavoitteessa uutena tavoitteena oli sekä tupakkatuotteiden että muiden nikotiinipitoisten tuotteiden käytön loppuminen 2030 mennessä. Eli tällainen niin kuin endgame-ajattelu, endgame-politiikka, mitä myös muissa maissa on otettu tapetille, Ruotsissa, Tanskassa, Skotlannissa ainakin. Kuitenkin Suomi on ainoa maa, jossa se on kirjattu ihan lain tavoitteeksi. Ja tosiaan tämä endgame-politiikka on sitten jossain määrin vastakkain tällaiselle haittojen vähentämiseen liittyvälle politiikalle, jossa pyritään korvaamaan sitten haitallisempi tuote haitattomammalla tuotteella. Esimerkiksi Englannissa on aika paljon vahvemmin tällainen harm reduction -ajattelu kuin sitten esimerkiksi Suomessa. No sitten vähän katsotaan sähkösavukkeiden käyttöä. Tässä nuorten terveystapatutkimuksen mukaan uusinhan nyt kerätään tänä vuonna keväällä, eli sitten nähdään, että miten tästä eteenpäin, mutta kuten huomataan, niin 13 ja 15 välillä on sähkösavukkeiden kokeilussa tullut hyvin suuri harppaus ylöspäin, eli noin 30-50% nuorista on kokeillut sähkösavukkeita 2015. Sitten jos katsotaan kuitenkin säännöllisempää käyttöä, niin havaitaan, että se on kumminkin sitten aika paljon vähäisempää, eli tämä on kouluterveyskyselyn mukaan tässä otettu huomioon ainoastaan nikotiinipitoiset nesteet, eli hyvin paljon vähäisempää tietenkin kuin kokeilu, mutta että jos katsoo vaikka ammattiin opiskelevia poikia, niin 7% kuitenkin käyttää päivittäin sähkösavukkeita, nikotiinipitoisia sähkösavukkeita. No sitten työikäisillä aikuisilla. Tuossa vasemmassa palstassa niin havaitaan, että yleistynyt maltillisesti 3% luokka on ollut 2014, että siitä on jo vähän aikaa, että arvioisin, että ehkä vähän enemmän nykyään. Päivittäin tupakoivien keskuudessa kuitenkin sitten hyvin paljon yleisempää, ja yleistynyt siinäkin huomattavasti, eli 13% päivittäin tupakoivista käytti sähkösavuketta 2014. Sitten jos katsotaan vielä sähkösavukkeiden käyttöä tupakointistatuksen mukaan, havaitaan, että noin 80% sähkösavukkeiden käyttäjistä on myös tupakoijia, eli päivittäin tai satunnaisesti tupakoijia. Keskittyy siis nimenomaan tähän tupakoivien ryhmään. Tosin kuitenkin myös 10% tupakoimattomista on sitten sähkösavukkeiden käyttäjiä. 10% sähkösavukkeiden käyttäjistä on tupakoimattomia. No sitten näitä vaikutukset terveyteen. Tärkeänä pointtina tässä ensinnäkin on katsoa, että miten sähkösavukkeita käytetään, eli ainakin 3 eri tapaa käyttää, varmasti hyvin paljon enemmänkin, mutta tässä nostan nämä esiin. Eli lyhytaikaisesti tupakoinnin lopettamisessa, siinä pitää myös ottaa huomioon muut tuotteet, nikotiinikorvaushoitotuotteet. Käytetäänkö sitä pitkäaikaisena vaihtoehtona tupakoinnille, eli tämä korvataan savukkeet sähkösavukkeilla, eli tämä rinnakkaiskäyttö, mistä äsken nähtiin, että hyvin yleistä Suomessa ja kansainvälisestikin. Vai sitten, onko sähkösavukkeet tällainen uusi nikotiinituote tupakoimattomille, eli nimenomaan sitten nuoriin keskittyy tämä pointti. Myös tietenkin terveysvaikutusten arviointiin vaikuttaa se, että minkälaista nestettä siinä sähkösavukkeessa käytetään, nikotiinillistä, nikotiinitonta, mitä makuaineita
käytetty laite, niin kuin sanoin, niin hyvin paljon erilaisia laitteita ja siitä myötä myös terveysvaikutukset voi olla erilaisia eri laitteiden käytöllä ja sitten tietenkin yksilölliset käyttötavat, mitä varmasti on hyvin erilaisia. Eli tosiaan tämä tuotteiden hyvin laaja kirjo ja niiden yleistyminen ja erilaisten tuotteiden markkinoilla olla, niin vaikuttaa sitten, vaikeuttaa tätä terveysvaikutusten arviointia ja myös niiden sitten vertailua keskenään eri sähkösavukemallien ja nesteiden välillä. No kuten tiedetään, niin sähkösavukkeiden käytössä ei tapahdu tätä palamisreaktiota, mitä savukkeiden poltossa tapahtuu, ei siis sisällä häkää ja muita palamisreaktiossa syntyviä kemiallisia yhdisteitä. Lyhytaikaisia terveysvaikutuksia on tutkittu eri tavoin, kemiallisesti fysiologiset mittaukset, aika paljon myös tällaisia subjektiivisia kokemuksia haitoista on kyselty. Tosiaan pitkäaikaisvaikutuksista ei vielä tiedetä. No, haitallisia aineita havaittu, tässä on tarkoituksella niin pienellä, ettei sitä varmasti kukaan näe, mutta se on hyvin pitkä lista ja tuossa on vaan murto-osa, minkälaisia haitallisia aineita sähkösavukkeissa on havaittu. Osa niistä on samoja, mitä on savukkeidenkin savussa tai savukkeissa. Ne on kuitenkin ollut yleisesti selvästi pienempiä määriä sähkösavukkeissa havaittu. Tältä osin sähkösavukkeet näyttäytyy haitattomampana tuotteena. Tietenkin se on tärkeää, että mihin verrataan. Että jos verrataan savukkeisiin, niin mikä tuote tahansa luultavasti on haitattomampi. Että jos savukkeet tappaa noin 50% käyttäjistä, niin vaikea löytää enemmän haitallista tuotetta, joka markkinoilla olisi. Sitten tärkeänä kysymyksenä, mikä nousi ehkä enemmän viime vuosina esiin, on tämä nikotiini ja nikotiinin terveysvaikutukset. Se ollaan jo tiedetty, että se on myrkyllinen suuressa määrin nautittuna. On paljon tällaisia myrkytysoireita ja myrkytyskuolemiakin raportoitu, jos yksilö on nauttinut nikotiininestettä vahingossa tai tahallaan. Nikotiinilla myös näyttäisi olevan vaikutuksia sydän- ja verisuonitauteihin. Niistä tarvitaan kuitenkin lisää tietoa. Tässä on sitten Kirsi Vähäkankaan sitaatti tämän vuoden alussa tulleesta tupakka- ja nikotiiniriippuvuus kirjasta, Duodekimin julkaisemasta kirjasta. Kirsi Vähäkangas kirjoittaa siitä nikotiinista. Se on vielä terveysportissa saatavilla tämän kuun loppuun, eli siitä kannattaa sitten Vähäkankaan artikkelia katsoa tarkemmin, jos kiinnostaa. Hän kirjoittaa, että nikotiini voi aiheuttaa sekä solun muuttumisen syöpäsoluksi että lisätä solujen jakaantumista ja pitää yllä syöpäkudoksen kehittymistä. Tässä myöskin taulukko, mitä en sen tarkemmin käy läpi, mutta vaan osoitan, että tästä Vähäkankaan artikkelista myös, että nikotiinilla tosiaan ollaan herätty nikotiinin terveysvaikutuksia ja näyttäisi, että sillä on syöpään liittyviä vaikutuksia. No, tupakkatuotedirektiivistä sitten kuitenkin on tullut ja tulee tiukkoja vaatimuksia näille myytäville tuotteille, että siinä mielessä kuluttajien kulutussuoja ehkä vähän paranee viime vuosiin verrattuna. Sähkösavukkeet on ollut vapaasti markkinoilla, se on ollut aika villilänsi niiden suhteen sitten. Mutta että kuluttajasuoja tätä toivottavasti tässä paranee. No sitten, mitä niitä terveysvaikutuksia on havaittu? Ehkä yleisin raportoitu ja tutkittu on keuhkotoimintaan liittyvät negatiiviset vaikutukset on erilaisin eläinkokein ja solubiologisesti ja myös ihan fysiologisin mittauksin tutkittu näitä. Muita mahdollisia negatiivisia vaikutuksia sitten on havaittu suun terveydelle ja sydän- ja verisuonitauteihin mahdolliset kohonneet riskit. Myös näitä subjektiivisia vaikutuksia on aika paljon, ehkä eniten näistä kaikista
tutkittu. Siinä pitää tietenkin olla aika kriittinen, koska tämä on subjektiivinen käsitys haitoista eikä objektiivinen mittaus, niin näitä kuitenkin on ollut rintakipua ja pääkurkkukipua nopeutunutta sykettä, joka ehkä saattaa olla myöskin nikotiinivaikutus näin poispäin. Ja sitten toisaalta kun tarkastellaan tupakoijia tai entisiä tupakoijia, niin myös sitten käyttäjät ovat raportoineet positiivisia vaikutuksia, eli terveys parantunut, jos on siirrytty savukkeista sähkösavukkeisiin tai korvattu osa savukkeista sähkösavukkeilla. Sanoin, että subjektiivisten vaikutusten arviointia pitää lukea kriittisesti, mutta että toisaalta se on, sitä ei saa myöskään vähätellä, että miten ihmiset käytön ovat kokeneet. Eli yhteenvetona tästä terveysvaikutuksista, eli pitkäaikaisvaikutukset ei tiedossa. Lyhytaikaisista negatiivisista vaikutuksista näyttäisi eritoten olevan hengityselimiin liittyvät vaikutukset, ja muuallekin kehoon tulee enemmän ja enemmän viitteitä. Subjektiivisesti arvioituna ei ole raportoitu kovinkaan merkittäviä haitallisia terveysvaikutuksia. Tuossa Dina Karin ja Connor tässä vähän aikaa sitten julkaisussa tutkimuksessa mun mielestä ihan hyvin sanoi tämän nykyisen tilanteen sähkösavukkeiden osalta, eli vaikea päästä yksimielisyyteen sähkösavukkeiden turvallisuudesta muuta kuin että ovat turvallisempia kuin savukkeet, mutta niiden käytössä kuitenkin esiintyy riskejä. Ja enemmän tutkimusta niiden tehosta tupakoinnin lopettamiseen, ja jotta saadaan sähkösavukkeet mahdollisimman kuluttajaturvalliseksi, niin tarvitaan ehdottomasti lisää. No sitten jo yhteenvetoon. Nopeasti meni aika, ehkä jää vähän ylikin, mutta 4 pointtia sähkösavukkeista. Yritin puristaa 3, mutta 1 ylimääräinen siihen kumminkin tuli. Eli kokeilu ja käyttö yleistynyt Suomessa. Suuri osa nuorista kokeillut, kuitenkin säännöllisempi käyttö vielä ollut vähäistä näiden tuorempien tutkimusten mukaan. Siitä saadaan nyt tosiaan tänä vuonna sitten kouluterveyskyselystä ja nuorten terveystapatutkimuksista lisää tietoa. Aikuisissa sähkösavukkeiden käyttö keskittyy pääosin tupakoiviin. 20% sähkösavukkeiden käyttäjistä on noin tupakoivia. No tulevaisuudessa sitten tärkeää seurata nuorten sähkösavukkeiden käyttöä ja sen yhteyttä ja vaikutusta tupakointiin, mutta myös tätä sähkösavukkeiden roolia tupakoinnin lopettamisessa. No tupakkapolitiikan osalta Suomessa sähkösavukkeet on asetettu tupakkaa vastaavaan sääntelyn piiriin tupakkalakiin, eli tarkoittaa, että ne on tullut vähittäismyyntiin myyntiluvalla, kuitenkin hyvin tiukalla sääntelyllä, eli jos ajatellaan, että periaatteen tasolla sähkösavukkeita voisi löytyä kaikista mahdollisista ruokakaupoista, niin sitten vastatoimina tälle on tätä sääntelyä, että saa nähdä, että miten nämä vastakkaiset toimet sitten käyttöön vaikuttaa. Sähkösavukkeiden vaikutukset terveyteen suurelta osin tuntemattomat, eli lyhytaikaisia vaikutuksia keuhkoterveyteen havaittu, eritoten keuhkoterveyteen, muuallekin kehoon kyllä. Pitkäaikaisvaikutuksissa ei vielä tosiaan mitään tietoa. Tärkeät kysymykset tältä osin on, että kuka niitä käyttää, mitä niissä käyttää ja miten niitä käyttää. Tässä myös nostan tämän terveyspolitiikan ja tutkimuksen rinnakkaisuuden esiin, missä tuossa sivusinkin jo, eli tämä endgame versus sitten harm reduction, eli haittojen vähentämisen politiikka, mikä sitten hyvin selvästi näissä sähkösavukejulkaisuissa kyllä näkyy, että kumpaa tutkijat ja asiantuntijat, kulloisetkin tutkijat ja asiantuntijat kannattaa. No viimeisenä pointtina sitten Suomi on tässä endgame-politiikan, voisi sanoa, että ehkä edelläkävijä, koska tämä nikotiini- tai savuton Suomi on kirjattu Suomen tupakkalakiin tällainen tavoitteeksi, eli siltä osin sitten sähkösavukkeet ja muut
uudet nikotiinituotteet on otettava huomioon niin tutkimuksissa kuin sitten ehkäisytyössä. Kiitos. Tämä harm reduction ja endgame ajattelu, niin kysymys, poikkeako Suomen linja muista maista tässä ajattelussa? Suomi on ottanut jo sillä tasolla, että lakiin kirjataan endgame ajattelu, niin miten muut maat, joilla on kuitenkin myös tavoitteena nikotiiniton maa, niin eroako tämä ajattelutapa jotenkin muista maista? Siinä mielessä jo, että esimerkiksi jos ajattelee Ruotsia, että just niin kuin sanoit, niin kuin mainitsin myös, että tämä on niin kuin, että on ainoa, Suomen ainoa, missä se on lain tavoitteena tämä savuttomuus ja nikotiinittomuus. Esimerkiksi Ruotsissa he eivät ota nuuskaa tähän tavoitteeseen, eli se on pelkkä savukkeet. Kun tiedetään, että Ruotsissa neljäsosa miehistä käyttää nuuskaa, savukkeiden käyttää hyvin paljon vähäisempää, niin se on hyvin erilainen tilanne siellä. Että kyllä Suomi on tässä kyllä ottanut hyvin tiukan tavoitteen ihan kansainvälisesti. Ruotsi on hyvä esimerkki siitä, että siis nuuskan osalta siellä varmaan joskus on ollut vähän samanlainen tilanne, että se on ollut tupakan kanssa huomattavasti paljon, tupakointi on ollut myös Ruotsissa paljon yleisempää joskus aikanaan, ja voidaanko ajatella niin, että siellä on käytetty kuitenkin nuuskaa ihan tietoisesti tupakoinnin vähentämiseen, ja tavallaan pitäisikö Suomen ajatella tai muiden maiden ajatella sähkösavukkeiden osalta samalla tapaa? Varmasti Ruotsissa voi olla just tätä, että nuuskaa markkinoitu, niin sitä on markkinoitukin tupakoinnin lopettamisen. Nythän nuuska, tämä ruotsalaistyyppinen nuuska on markkinoida paljon Yhdysvaltoihin, ja siellä just tätä tupakoinnin lopettamista siellä markkinoidaan. Kun Suomessa lain tavoitteena on nikotiinituotteiden ja tupakotuotteiden käytön loppuminen, niin siinä mielessä, ja kun tiedetään, että jos sähkösavukkeita rinnakkain käyttää savukkeiden kanssa, niin siitä ei ole mitään näyttää, että se auttaisi lopettamaan. Eli siinä mielessä se sähkösavukkeet ja muut nikotiinituotteet on kyllä ei ole suositeltavia tässä niin kuin, tavoitteen saavuttamisessa. Että kyllä se, niitä pitäisi, niin kuin Antero-kin mainitsi esityksessä, niin just tämä tupakoinnin lopettamisen tukeminen on enemmänkin se keino, mitä pitäisi kannustaa. Tutkimukseen liittyvä kysymys itseltäni. Nyt on tämmöinen uusi tuote, jonka terveysvaikutuksia oikeasti ei tällä hetkellä tiedetä. Tästä kai ollaan aika lailla yhtä mieltä. Tämä on varsinkaan pitkäaikaisvaikutuksia ei tällä hetkellä vielä tiedetä. Miten paljon perinteiset tupakkayhtiöt, savukeyhtiöt on mukana sähkösavukebisneksessä, ja vaikuttaako tämä jollain tapaa myös siihen tutkimukseen, mitä tehdään sähkösavukkeiden terveysvaikutuksista? Aikaisemminhan sähkösavukkeet oli tällaisten, niin kuin, tällaisten pienten tuottajien tuote. Totta kai Kiinassa, kun lähti kauan aikaa sitten, niin taisi olla ihan tupakkayhtiö, mutta että nykyäänhän tupakkayhtiöt on ostanut näitä sähkösavukefirmoja, ja kyllä se enemmän on näiden isojen yhtiöiden vallassa se sähkösavukemarkkinat, että siitä on esimerkiksi Tukkutamme yhteiskuntapolitiikkaankin kirjoittanut, että tämä, niin kuin, tupakkayhtiöt siirtyy enemmän tällaisiin nikotiinibisnekseen nykyään, ja tulee erilaisia nikotiinituotteita, niin kuin tämä Heat Not Burn, eli sellainen tuote, mitä ei polteta, mutta savustetaan, ja totta kai savukefirmat yrittää näyttää enemmän tällaisilta niin yhteiskunnallisesti relevanteilta, ja haluaa myöskin sanoa, että haluaa terveellisemmän yhteiskunnan, mutta että vaikea uskoa ehkä. Ja mikä sun toinen kysymys oli tutkimukseen liittyen sähkösavukkeista? Miten paljon sponsoroidaan tutkimuksia terveysvaikutuksiin? Ravitsemustutkimuksessa on ollut samanlainen tilanne, ja aika paljon jälkikäteen sitten noussut kohua tämän tyyppisistä kysymyksistä. Niin. Kyllähän niitä näkee jonkun verran, mutta se on ehkä sähkösavukkeiden osalta niin kuin vielä tärkeämpi tai isompi kysymys se, että millä tavalla nämä niin kuin ylipäänsä sähkösavukkeet, vaikka ei olisi isojen tupakkatuotteiden, jos olisi pientä sähkösavukefirmojen tuotteet, niin miten niiden sponsoroimat tutkimukset, että just tämä niin kuin ylipäänsä siirrytään enemmän tästä niin kuin tupakkabisneksestä ja sen tarkastelusta siihen nikotiinibisnekseen ja sen tarkasteluun. Hyvä, oikein kiitos, paljon kiitoksia Otto Ruokolainen mielenkiintoisesta aiheesta. Ja tämän aamun ensimmäisen session kolmas esitys on tupakasta vieroitus perusterveydenhuollossa, ja siitä meille tulee kertomaan terveydenhoitaja Lilja-Maria Kiviaho.
Ole hyvä.